Ciao, meikäläinen on taas et, ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan Skywarsia Mimeplexissä, ei kun Hunger Games, ei kun vittu. Pelaillaan Skywarsia Hypixelissä, ja koittaa nyt tää voittaa tää peli. Mä en jitteraa tässä pelissä, sori vaan kaikille, ketkä sitä olet. Mitä? I call hacks! I call hacks! Toi ei ihan vissi ollu legittelillä. Ei vissi joo. Mut ei kasi. Voisin ottaa sen pikaksen täältä. Kummasta kummasta tossa. Otetaan toikin. Otetaan nyt toi speedikin tosta kun saatiin. Mut mä tartten tän. Ja sit mennään tälle sen saarelle. Ja katsotaan jos siellä oli vielä timanttia. Oh, rodi, mut meillä oli jo. Nice, sharpness, dimjakka. Yes, timantti fullit ja sharpness kolmonen, oisko? Oisko, jees. Oisko? Ei, come on! Nyt oli huono peli. Nyt oli huono peli. Nyt en tykännyt yhtä. Seuraavaan vaan tästä. Vedetään tää unkuttina ihan suoraan tästä, koska mulla on aika vähän vapaa-aikaa. Mulla alkaa 45 minuutin päästä työt ja mulla on mopossa avaintumissa. Elikkä se on vähän fucked. Elikkä tosiaan pitää vähän kiire. Pitää vähän kiire tämmönen. Mutta mä ajattelin, että mä nyt kuvan tästä videoon, koska mulla ei ole mitään parempaa kattakemista. Esimerkiksi ottaa sitä avainta irti. Koska mä oon savake ja jätän kaiken viimetinkaan. Että mä voin kuvata ja pelata Minecraftia. Mun olemattomille katsojille ja... En mä tiedä. Kyllä mulla joskus oli niitä katsojia. Respektit niille, jotka edelleen. Missä se on tuolla? Miks mä jäin blokkiumiin? Mä en tykännyt yhtään tästä. Jaa. Okei. Okay. Hei, come on, mulla on strength! Nope! Ei! Come on, toi oli niin lähellä! Arge, nyt ärsyttää. Seuraan peli. Tää voisi olla viimeinen peli. Kokeillaan nyt voittaa, että... Hei, mulla oli itse asiassa asiakin tälle videolle. Mun piti sanoa se. Tosissaan, miltä kuulostaisi, jos mä hankkisin uuden koneen niinku joulun jälkeen? Kelasin jotain semmoista, jos on Eevee tosta ja ton niinku 60 GTX, niin sais vähän niinku vähän parempanlaatuisia videoita. Sitten vois niinku pelailla jotain eri pelimodejakin kuin Skywarsia ja Skywarsiakin vähän paremmalla FPS:llä. En harrasta viittauksia mun FPS:ään kauheasti, mutta Tai siis ylipäätään mä en valittele kauheasti mun FPS:stä. Mun videoilla. Ja silloin kun mä en kuvaa, niin silloin mun FPS on siedettävä. Mut kaikki on pakko mennä. Onhan tää nyt ihan syöpä. Mitä mulla on vajaa 30 FPS koko ajan ja... Sillä mä nyt ton vuodesta toiseen koittanut kuvailla videoita ihmisraukoille, jotka tätä sattuu kattomaan. Orekt! Nyt oli easy. Nyt oli niin easy. Haistakaa sarkasmia. Se oli aika haastava ja mä jäin niinku puolelle HP:lle. Oh shit. Mun takaa tulee joku. Mun perässä tulee joku. Please, ole perleja. Oh.
Okei, hyvä. Pääsin pois sieltä. Mun takaa tulee tyyppi, mä tiedän. Vittu. Okei. Okay. Well, that just happened. Mennä sitä alas. Okei, okay, moikka. Mä ajattelin, että se löysi mua vielä kerran. Nyt mennään midi, nyt mennään midi, nyt mennään midi, nyt mennään midi. Nyt on soijasousit tulilla. Ai se on vielä, taisi olla hopella. Ei, nyt oli kyllä lähellä. Nyt oli lähellä. GG. Oho. GG, well played. Kiitti kun katsoit tätä videoa. Jos tykkäsit, jätkää tykkäsit, tilatkaa, koska sitä myös et ole sitä vielä tehnyt. Mennään seuraavassa videossa, ja se olisi siihen asti kumminkin. Ciao.